No niin, tuolla Lappeenrannan Steiner-koululla. Tää on meitsillä ja kolmas vuosi peräkkäin täällä elokuiseen aikaan. Ja täällä on nyt sitten Matilda ja Calvin ja Niklas, jotka sitten vastaa vähän tämmöisiin kysymyksiin nyt liittyen, mitä päivä herätti tuntoja. Herättikö tuntoja? Tai mitä te ajattelette ylipäätään tämmöistä teemapäivistä? Niin onko nämä hyvä juttu vai turhaa kaukaa näin niin koulumaailman keskellä? No, on nämä aika hauska tälleen niin kuin vähän vapautus tästä koulusta tälleen. Joo, vapauden kannalta. Joo. Ihan hyödyllistähän tämä on tällöin, jos on näitä stressejä tällöin. Sitten mennään näillä, mitä tulee. Näinpä. Ja tähän muuten harvoin törmää silleen, jos ei tämmösiä olisi. Joo, mites onko sä Matilla nähnyt, miten stressi näyttäytyy täällä niin kuin teidän koululla tai elämässä muuten? Missä on se näkyy? Se esim. On silleen, että kaikki niinku on tosi väsyneitä esim. Ja sitten ne turhautuu tosi nopeasti. Joo. Meidän koulussa ja esim. Läksyt luo stressiä, ja koska meillä on niinku, joillakin on vaikka viestiketjuja ja kaikki, mistä läksyä voi kertoa, niin sit siellä on yleensä kaikkea, missä niinku puhutaan niitä tunteita siihen läksyä kohtaan, eli että miten on ärsyttäviä joskus tai että niitä ei jaksa tehdä ikinä. Niin. Kyllä, joo. Nämä asiat, jotka teillä ottaa jaksaa, niitäkin vähän pohdittiin tuosta. Niin mikä teillä on sellainen asia, mikä eniten ottaa jaksaa sitten, kun on jotenkin stressaava asiaa kertymässä paljon? No on tuossa tuo harrastus jalkapallo, niin se on aika hauska. Se on ainakin kaverit ja sitten nämä tällaiset niinku uudet jutut vaikka, että yrittää tehdä kaikkea uutta ja testaa uusia juttuja, niin sitten se vähän niinku vähän innoittaa enemmän tekemään kaikkea sellaista, että mitä on ennenkin, mitä ei ole ennen jaksanut tehdä enää silloin kauheasti. Hyvältä kuulostaa. Mitäs Niklas? No, mitäs tässä ampumisesta? Se lähtee aika nopeasti pois se stressi ja sitten kun ei muualla kavereita oikein kerkeä nähdä kuin mitä korissa? Siinä justiin puhutaan, että kun ei muualla kerkeä oikein nähdä kuin siellä ne on yli puolet niistä. Joo. No hyvä, keinot on kaikilla. Loistavaa perjantai jatkoa ja mekin lähdetään painelemaan takaisin Turkkua kohti. No niin. Joo.